Autiotaloille menossa. Tuonne meidän pitäisi sitten mennä. Ei saatana mikä paikka. Vankivalo vähän huonosti osoittaa. Tämmönen täällä. Kyllä. 4 henkilöä. No niin. Vähän karmimaa veinaa. No vähän sen kyllä. Ei saatana. Mikä tuo oli tuo sauda vai? Siivoat tänne. Ei vittu näyttää pahalta. Vähän vettä sataa ja... 1 johtolamppu ja lapio mukana. Hyvä kuvaus vähän yleensä. Siellä on vinti-ikkuna ja toinen ikkuna ja siinä on... Siinä on ovi. Mennäänkö sisään? Tonne ei muuten mene. En muuten tonne mene. Ei saata. Tuu lapia mies mun takana. Mä vähän laajennan tää valoa. Siellä on näkyy. Lyödään se yläkö. Hiljaa. Jaa, mä kuulen omia. Onkohan täällä joku? Tuntuu mennä vai? Tässä. Ei kyllä uskalla tikku vittu. Menkää ulos ne yhdessä teet pois. Niin. Mitä te nyt ootte? Mitä vittu mun pojat hyppii täällä? On sinussa. Koko. Vintillä näyttäisi olevan. Aika Vähän yläkö. ikkunat vähän paskana ovat. Aivan päin vittua. Mennään. Olkaa tässä siinä. Turhaa lees. Niin, alkaa sinne sivuille. Mene siihen. Kellari. Kuva kellari. Kellari, se näyttää pahalta. Älkää olkaa eessä. Teen koko ajan. Olkaa siellä väliin. Tästä vaan. Niin. Huitesta lapialla, niin samalla huitestaan teidät alas. Jatketaan tuolle päin. Kellarissa on... En mene edes kellariasta. Täältä löytyy... Renkaita. Mitä helvettiä? Hei, kas. Siinä on joku jänne joku seinällä näköjään. Mikäs siinä? Siinä on palapeli. Joo. Vähän tulee isomman puolen. Siellä on hienot näkyvät ulos. Mahtavaa rantahuvila. Täällä on ollut kaikki... Lyönkö pojat takkaan tuli? Täällä on hieman sahan purua. Siellä on pussillinen jotain paskaa. Täällä on vähän pahemmin kuin... Kato, hei! Pahemmanpuoleinen perheriita. Ikkunasta lennät tavarat. Jaa, se on vaimo heittänyt ikkunasta tavarat ihan. Mikä täällä nyt satana? Pojat hyppii. Opi autosta. Niin. Opi autosta. Pojat. Ai se YouTube. Mikä se? YouTube on hyvä paikka. Älä nyt vittu sitä, ei kaikki samanlailla voi päästä. Hei! Täällä on aika kireä tunnelma. Mitä helvettiä täällä autossa? Ja akku? Jolla on virrat vähissä. Vähän peittusti on. Mitäs siellä löytyy? Saatan mitä taas. Ei saata. Aika korkea. Vasta. Häh? Jonkun keitit? Keito. Keitetään kesken. Nämi. Hyi saap. Sulla on äkkiä. En kyllä söi. Keitos jäänyt kesken. Siellä on kuule... Hana on tämmönen aukeaminen malli. Tuo säyriä. Pistorasvoilla. Kellari. Mitä? Hei tästä. Mennäänkö pojat käymään vintille? Käydään. Pojat! Hei. Häh? Lystä. Vittu. Ui vittu.
Mitä vittu? Televis. Hei pojat, en pelleä. Hei. Voit pelleillä. Voisi amua. Jäi se vielä. Mä oon teille sen jälkeen. Ollaan täällä. Karmin vasta paljon. Täällä on ihan pimiä. Veden lorinaa kuuluu. Kyllä. Joku on kusse. Kyllä kuuluu. Täällä on vessanpäätä kaikki tallella, että vois käydä aika paskan. No käyänpä paskan. Mikäs siinä? Siellä on vielä ihan hieno vessa. Tässä siellä on kavereitakin. Hyi saatana. Vielä kaveri. Tästä on näköjään joskus päästä. Tässä on ollut ovi. Siinä on ollut ovi. Ovi on ollut. Käydäänkö vinti? Ei. Ei vittu, ajatellaan tuo kyllä. Ei vittu, älä. Pojat, tulkaa vintille. Ei. Mene sitten pois eestä. Tänne näin. Jarmo, lapiomies. Lapiomies tulee toisena. Ai, helvettiä. Hei. Yleensä tonne vähän. Mihin? Tonne eka puolelle. Täällä on hieman. Mikä tuo? Mikä on? Siellä on moottori. Varokaa, ettei tämä lattiasta läpi. Tässä on vähän lasinpalaa. Ollut vähän pahemman puolen tikulla. Mikäs täällä? Ollaan yläkerrassa. Ei vittu, tää lattia on nitiistä. Mitäs on? Joku on tullut vähän liikaa vettä. Painonnostolaite. Tullut liian vähän vettä, niin eiks mennä? Tuohan näin. Täällä on hienot maisemat. Täällä on ihan mukavus maisemat. Mitäs täällä on? Jotain mehua. Kesäpäivä, appelsiinimehu. Vähän vielä. Mitä? Iso paketti jotain? Jarrupala. Mitä helvettiä? Älä. Onko uudet? Ihan uudet. Ei. Ota mukaan. Perä oli ihan uudet. Mitäs ihmettä? Ihan uudet jarrupalat. Hei, Jarmo. Ihan uudet jarrupalat löytyi. Anna siitä. Otetaanko mukaan? No, Mikä nää? Auto. Joo. Onko auto? Mankin kuule lyön kun on uudet. Manki. No ei. Auto joku kyllä tiedä. Se on kuva. Emme niitä mukaan ota. Mitäs täällä on? Jotain bodybuildingia. Bodybuilding. Täällä on pari mutteria ja... Tässä on seksittelymiä. Hei, tuon yys. Kyllä. Joo, aivan niinku kakkosvalo. Lähetäänkö Kato me... jouluvalo. Hei, Sami, jouluvalo. Hienoa. Mä murran. Mitäs täällä kaikkea? Mistä on samassa? Siinä on joku saatiin moottori. Sähkömoottori. No vielä nyt. Menkääs pojat alas, minä tulen vaikka viimeisen. Älä koputa. Jarmo, tuu sä tähän. Noniin. Tässä on tee. Joka on mua läs. Tämä oli tämmönen autiotalo. Mitä? Ei siellä ketään. Oh, wow! Ai vittu hämähäkkä! Pojalla tuli hätä. Vielä pitäisi tutkia pihavarasto. Mitä vittu? Salatana! Mitä vittu? Ai!